Voisiko sanoa sillä tavalla, että koolla oleva Jumalan seurakunta. Jos joku ei kuulu seurakuntaan eikä ole Jeesuksen oma, niin älä lähde pois täältä ennen kuin olet Jeesuksen oma. Me tarvitsemme rohkaisua siitä, että me olemme yhtä Kristuksessa. Tämä on tärkeä asia. Sitä aina käy painia Jumalan kanssa, että mitä puhuisin, vai aina sanoo puhun Jeesuksesta, se on hyvä juttu. Mutta tuossa penkissä istuessani tuli mieleen semmoinen asia, vaikka hyvä ystäväni, mikä opiskeli pastoriksi Santalassa, niin sanoi aina, että siellä korostettiin, että ei saa sanoa sillä lailla, että tuli tuossa penkissä mieleeni. Mutta minkä sille tekee, jos se tuli penkissä mieleen? Eihän sillä mahda mitään. Haluan antaa todistuksen Jumalan pyhyydestä. Muutama vuosi sitten me oltiin vetämässä Israelin matkaa ja oltiin Kukonlaulun kirkossa siellä vankityrmässä Kaifaan palatsin kohdalla, missä Jeesus vietti sen edellisen yön ennen ristiin naulitsemistaan. Siellä on psalmi 88, se on kai yli 100 kielellä. Me ollaan käyty siellä aikaisemminkin muutamia kertoja, ja meidän piti laulaa siellä, käy yrtti tarhassa polku. Ja tiedättekö, mä olin sen psalmin lukenut, eikä siinä mitään rukoiltu sen enempää. Yhtäkkiä sinne laskeutuu, sinne vankityrmään Jumalan pyhyys. Ja sitä ei sanoilla selitetä. Meitä oli noin 30 ryhmä, siellä ei ollut ketään muita ryhmää kuin meidän ryhmä. Ja tiedättekö, Jumalan pyhyys kun tulee, niin siinä ei ole sanoja. Meiltä ei töydy sanoja. Mä oon katsellut hallikokouksia, mä oon katsellut sitä ja tätä. Ja sanotaan, että siellä on pyhä henki ja mahdoton meteli päällä. Mutta tiedättekö, Jumalan pyhyys kun laskeutuu, niin hälinä loppuu siihen. Tulee täysi hiljaisuus. Täysi hiljaisuus. Ai, kun sen saisi pakettiin sen homman. Mutta kun sitä ei saa. Ja mä ihmettelen sitä, mä nimittäin olen keskustellut lähes kaikkien matkalaisten kanssa ja kaikilla sama tunto, koska Jumalan pyhyys oli niin valtava. Jumala haluaa rohkaista meitä. Nimittäin elämme hyvin sekavaa aikaa, että mitä se todella on se Jumalan pyhyys ja pyhän hengen läsnäolo. Se oli jotain sellaista, en ole koskaan ennen kokenut ja tuskin tulen kokemaankaan, jos ei tässä lopun ajassa nyt todella ihmeitä tapahdu. Ja se oli jotenkin semmoinen, Jumala halusi meitä rohkaista, hänen pyhyytensä on valtava. En tiedä, mitä siinä tapahtui sitten ihmisille, mutta tavallaan se kesti pitkän aikaa. Ja kun tultiin pois sieltä, niin se kesti vielä, ei pystynyt oikein puhumaankaan. Jumalan kosketus oli niin valtava. Tämä tähän alkuun. Aion tänään ottaa pari omaakin todistusta siihen. Mä olen tätä kertaa ajatellut sitä, että me puhumme monta kertaa Raamatun sanoja paljon, mutta ollaanko me itsekään koettu sitä? Silloin jos se mitä täältä puhun, jos ei se ole minun elämässäni koskettanut minua, niin se on vähän turhauttavaa. Koska me tarvitsemme omallakin kohdalla sitä Jumalan tuntemusta, Jumalan sanan tuntemusta, että se elää meidän sisimmässämme. Menemme apostolien tekojen 16 lukuun. Kun he olivat heitä paljon pieksäneet, heittivät he heidät vankeuteen ja käskivät vanginvartijan tarkasti vartioida heitä. Sellaisen käskyn saatuaan tämä heitti heidät sisimpään vankilahuoneeseen, pani heidät jalkapuuhun, mutta keskiyön aikaan Paavali
ja Siilas olivat rukouksissa, veisasivat ylistystä Jumalalle ja vangit kuuntelivat heitä. Silloin tapahtui yhtäkkiä suuri maanjäristys niin, että vankilan perustukset järkkyivät ja samassa kaikki ovet aukenivat ja kaikkien kahleet irtautuivat. Ja vanginvartija heräsi ja näki vankien ovien olevan auki. Veti hän miekkansa ja aikoi surmata itsensä luullen vankien karanneen. Mutta Paavali huusi suurella äänellä sanoen, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me kaikki olemme täällä. Niin hän pyysi valoa, juoksi sisälle ja lankesi vavisten Paavalia Siilaan eteen. Ja hän vei heidät ulos ja sanoi, Herra, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin? Niin he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Ja he puhuivat Jumalan sanaa hänelle ynnä kaikille, jotka hänen kodissansa olivat. Ja hän otti heidät mukaansa samalla yön hetkellä ja pesi heidän haavansa. Ja hänet ja kaikki hänen omaisensa kastettiin kohta. Ja hän vei heidät ylös asuntoonsa, laittoi heille aterian ja riemuitsi sitä, että hän oli koko hänen perheensä oli tullut Jumalaan uskovaksi. Tartun tähän sanan kohtaan. Niin he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen, niin pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Jumalan sana on ajaton. Vaikka se tuli vilppin vangin vartijalle, niin nyt tulee se omakohtainen todistus tästä asiasta. Vaikka mä aloitan vuonna 1977, niin tämä ei kestä kauaa silti tämä todistus tästä asiasta. Mä olin Kalvolan kirkossa, istuin siellä penkissä ja sanoin Jumalalle, että Jumala, miten tämä mun elämäni on näin kurjaa, vaikka mä oon uskossa. Se ei johtunut Maijasta, vaan ulkopuolisista olosuhteista. Meillä oli tosi rankkaa se elämä. Ja menin tein ehtoolliselle, ja meidän kirkkoherra, uskova mies silloin oltiin koko ajan siinä alttarilla, hän sanoi sanoikseen tämän Raamatun paikan, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Tiedättekö, kun Jumalan pyhä henki laski sen tänne mun sydämeeni, niin mä olin kyynel silmissä sen koko loppu Jumalan palveluksen ajan. Se sana pureutui minun sisimpääni, kun pyhä henki laski sen sinne. Ja kun Jumala vastaa rukouksiin nopeasti, niin meidän pojat oli silloin 7- ja 10-vuotiaita. Meni 11 vuotta. 11 vuotta. Maija tuli uskoon, pojat tulivat uskoon samana vuonna. Ja sitten ne meni naimisiin ja Vinjat oli uskossa, että ne tuli tuontitavarana. Mutta sitten mentiin 45 vuotta eteenpäin. 45 vuotta eteenpäin. 1,5 vuotta takaisinpäin. Meidän lapsenlapsi Marko, mikä on nyt 23 oli silloin, hän sanoi isälle, että minä en voi uskoa, ellen minä näe. Ja Marko meni Tampereelle hengelliseen kokoukseen ja puhui ja ilmeisesti sanakin osui kohdalleen, mutta yhtäkkiä Marko sanoi, hän näki Jeesuksen sen puhujan takana. Hän ei nähnyt Jeesuksen kasvoja, mutta hän näki sen valtavan kirkkauden, mikä Jeesuksesta tuli. Sinä iltana Marko tuli uskoon. Nimittäin Jumalan sana, niin kuin mä eilen aloitin sen puheeni, että Jumala sanoo, minä valvon sanaani ja toteutan sen. Ja kun Jumala oli luvannut, että koko perhekunta pelastuu, vielä puuttuu 3 lastenlasta. 2 on jo uskossa. Siis suurin rukousaihe tänä päivänä rukouspalvelussa on, että rukoilkaa mun perheeni puolesta, että ne tulisi uskoon. Tämä on suurin rukousaihe. Mutta ystävät, roikutaan tässä Jumalan sanassa, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut,
niin myös sinun perhekuntasi. Rukouksella on tärkeä osuus. Ei meidän sanamme, perhe on pahin, ja meidän sanamme ei monta kertaa auta kyllä siinä yhtään mitään, mutta rukouksessa on voima. Jesajan kirjan 38. luku kertoo Hiskiasta. Niihin aikoihin sairastui Hiskia ja oli kuolemaisillaan, ja profeetta Jesaja Aamoksen poika tuli hänen tykönsä ja sanoi hänelle, näin sanoo Herra, toimita talosi, sillä sinä kuolet etkä enää parane. Niin Hiskia käänsi kasvonsa seinään päin ja rukoili Herraa ja sanoi, oi Herra, muista kuinka minä olen vaeltanut sinun edessäsi uskollisesti, ehyellä sydämellä ja tehnyt sitä, mikä on hyvää sinun silmissäsi. Ja Hiskia itki katkerasti. Mutta Jesajalle tuli tämä Herran sana, mene ja sano Hiskialle, näin sanoo Herra, sinun isäsi Daavidin Jumala. Minä olen kuullut sinun rukouksesi, olen nähnyt sinun kyyneleesi. Katso, minä lisään sinulle ikää 15 vuotta. Rukouksessa on voima. Me voimme muuttaa jopa Jumalan suunnitelmia, mielipidettä. Ja Raamatussa on muutama selvä paikka siitä. Jopa Jumala sanoo jossain kohtaa, että hän katui sitä, mitä hän oli aikonut tehdä. Tämä on nimittäin semmoinen asia, että Jumala on parantanut multa monia sairauksia, vakaviakin, mutta mä oon sanonut, että sairauksien määrä on vakio. Aina tulee sieltä toisesta päin lisää. Mutta mä olin kerran, tai sairastin kihtiä 20 vuotta. Me kuulutaan Hämeenlän kristilliseen keskukseen ja toimis ry:hyn siinä. Ja mä olin siinä tilaisuudessa ja mulla oli molemmissa jaloissa kova kipu ja varpaat turboksissa. Ja meillä oli puhuja, semmoinen kuuluisa mies, tunnen hänet hyvin, huumorimies. Hän sanoi, että tänä iltana tässä salissa, kun sinä vaan uskot, niin sinä paranet. Sinun ei tarvitse tulla edes rukouspalveluun. Mä menisin huutaa silleen, että kuule, kyllä mun uskoni riittää. Ei siitä ole kiinni. Mä tiedän, että Jumala voi parantaa siinä sekunnissa. Se ei ole ongelma tässä asiassa, vaan ongelmana on se paraneminen. Meni jonkin aikaa siinä, ei mennyt pitkää aikaa. Mä olin sunnuntaina, makailin siinä sohvalla. Yhtäkkiä tuli lämmin virta mun jalkoihin. Ja se kihti parani. Ja kyseessä on parantumaton aineenvaihdunta sairaus, mikä se ei ole parannuskeinoa, muuta kuin Jumala voi parantaa. Näistä en enempää. Niitä on vaikka kuinka paljon. Mutta mä haluan, ystävä, sanoa sulle, että oli sun elämäntilanteessa mikä tahansa, se on Jumalan hallinnassa. Ja senkin vielä sanon, että Jumala sallii meille asioita ja Jumala ei salli meille asioita. Moni sanoo, että saatana aiheuttaa sitä ja tätä. Mutta tällä kokemuksella mä sanoisin, että saatana ei aiheuta muuta kuin kiusan tekoa. Se voi aiheuttaa, koska saatana on kuitenkin vain Jumalan kahleori. Sillä ei ole mitään muuta kuin kiusan teko mahdollisuus ja sitä se tekee riittävästi. Kun tulen tähän puhujapönttöön, niin ennen tilaisuutta muutama päivä sä oot aikamoisissa vaivoissa, monenlaisissa vaivoissa. Mutta Jumala pitää meistä huolen. Hänen on kutsu ja hän on uskollinen. Ja se on todella tärkeä asia. Jumala toimii yksilötasolla ja valtiotasolla. Ja yksi minua siunaava paikka on täällä Mooseksen kirjassa. Toinen Mooseksen kirja, 17. luku. Sitten tulivat amalekilaiset, taistelivat Israelia vastaan Refidimissä, niin Mooses sanoi Joosualle, valitse meille miehiä, mene ja taistele huomenna amalekilaisia vastaan. Mene asetu vuoren juurelle Jumalan sauva kädessäni, joo. Ja Joosua teki niin kuin Mooses oli hänelle sanonut ja taisteli amalekilaisia vastaan, mutta Mooses, Aaron ja Huur nousivat vuoren huipulle.
Ja niin kauan kuin Mooses piti kätensä ylhäällä, oli Israel voitolla, mutta kun hän antoi kätensä vaipua, olivat amalekilaiset voitolla. Mutta kun Mooseksen kädet väsyivät, ottivat he kiven ja asettivat sen käden allensa, ja hän istui sille. Aaron ja Huur kannattivat hänen käsiänsä kumpikin puoleltansa. Niin hänen kätensä kestivät vahvoina auringon laskuun asti, ja Joosua voitti amalekilaiset heidän sotaväkensä miekan terällä. Sota käytiin siellä vuoden rinteellä. Jos teistä on joku katsonut Olli Seppäsen 100 vuotta Suomen historiaa videona, mikä kertoo sodasta, niin kyllä Jumala oli varmistamassa meidän itsenäisyytemme. Siitä maksettiin kova hinta, mutta tämä kansa oli polvillaan. Ja nyt meillä on se ongelma. Me voimme rukoilla varjelusta rajoille, mutta kansa on jumalaton. Ja se tekee tästä hommasta heikon, koska me emme voi rukoilla synnin päälle siunauksia, vaan me joudumme ne kantamaan. Mutta katsotaan, kuinka meidän käy. Kyllä Suomessa rukoilijoita on aika paljon. Mutta me olemme Suomessa nyt todella vaarallisessa tilanteessa. Mutta niin kuin eräs veli sanoi, että Jumala puhuu hänelle, että rukoilkaa, että Jumala sanoi, että minä lasken henkeni tämän Suomen päälle. Kun Jumalan herätyksen henki tulee, niin me ollaan nähty, mitä tapahtuu. Se herätys menee kuin kulovalkea ja esteitä ei ole silloin. Se ollaan nähty Kiinassa ja ollaan nähty kommunistisissa maissa ja esimerkiksi Iranissa tänä päivänä 2-3 miljoonaa kristittyä. Ei ole kuin yksi kirkko ja sekin on museona. Se on käsittämätön asia, mutta se on Jumalan suurta armoa, että näin tämä homma etenee. Mennään eteenpäin Luukaksen evankeliumien Luukas. Tuolta otetaan tuosta. Luukas 18, sitä muutama jae. Ja hän puhui heille vertauksen, siis Jeesus, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Hän sanoi, edessä kaupungissa oli tuomari, joka ei peljännyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luoksensa ja sanoi, auta minut oikeuteeni riitapukariani vastaan. Mutta pitkään aikaan hän ei tahtonut, vaan sitten hän sanoi mielessään, vaikka en pelkää Jumalaa enkä häpeä ihmistä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, niin minä autan häntä oikeuteenne, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Niin Herra sanoi, kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoi. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisi heidän apuansa? Jumala kuulee rukoukset. Ja paljon tapaan ihmisiä, kun ne sanoo, että mikä vika mulla on, kun Jumala sallii mulle tämmöisiä kärsimyksiä ja kaikenlaista asiaa. Mutta niin kuin me tässä luetaan, ei Jumala viivytä lupauksensa täyttymistä, vaan ne lupaukset tulevat ajallaan, kun me rukoilemme. Tietysti meidän elämämme pitää olla kunnossa sillä tavalla, että meidän suhteemme Jeesukseen on oikea. Se on niin kuin A ja O sillä. Synnin päälle ei voida rukoilla. Tai voidaan, mutta se on turhaa. Mutta on tärkeää se, että me olemme kestävät rukouksessa. Monta kertaa joutuu rukoilemaan vuosikausia jonkun asian puolesta. Mutta Jumala on luvannut kuulla ja hän pitää todella meistä huolen. Otan Vilppiläiskirjeestä pari jaetta. Maija aina sanoi, että pistän niin selvät merkit, että sä löydät sen. Niin mä ajattelin, no mistä niitä niin selviä merkkiä löytyy, että se joutuu välillä niin kuin selaamaan näitä.
mutta kyllä se täältä löytyy. Täältä löytyy. Täällä sanotaan näin. Rukouksesta on puhuttu paljon ja toisaalta mä en voi sille mitään, että mua ärsyttää, jos rukous pistetään johonkin kaavoihin. Että täytyy rukoilla niin ja niin ja niin ja niin ja, että se pistetään johonkin kaavoihin. Mutta täällä sanotaan Filippiläiskirje 4 jakeesta 6 ja 7. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Siis kyse on yksinkertaisesta asiasta, todella yksinkertaisesta asiasta. Ja se ei ole mitään kaavoja, se ei ole mitään monimutkaista hommaa, vaan se on todella, vaan tuomista Jumalalle nämä asiat. Ja se on se tärkein asia. Otetaan apostolien teosta vielä tai muutamia paikkoja tästä. Tärkeintä on, että me rukoilemme. Ja se, että me kokoonnumme yhteen. Ja nyt, Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijasi kaikella rohkeudella puhua sinun sanasi. Ja ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat, tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa he olivat koolla, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Jumala toimii tavalla ja toisella, ja tässä se toimi sillä tavalla, että jopa maa järisi. Mutta meidän rukouselämämme pitää elävöittää sillä tavalla, että me olemme tosissamme sen kanssa, mitä me rukoilemme. Ettei se ole vaan sellainen läpihuutojuttu. Mä kerran luin jonkun suomalainen, se oli, mutta se oli ulkomailla ollut ja sillä oli hirveän määrä tapahtunut parantumisia siellä ja kaikkia. Ja mä ajattelin, että Jumala, että mä kierrän tässä Suomen mittaama Suomen sektorilla Maijan kanssa ja ei oikein kukaan tule sanoa, että hän parani. Että mitä, tehdäänkö me nyt ihan turhaa työtä? Mä menin puhun tuonne kansanlähetyksen yhden tilaisuuteen, niin se yksi nainen tuli sanoa, että kuule, kun sä rukoilit tuon mun jalkani puolesta, niin se parani. Mä sanoin, kiitos Jumalalle, yksi parantuminen vuodessa. Se helpotti. Ei tehdä turhaa työtä. Me emme näe sitä. Meidän täytyy tehdä niin kuin Raamattu sanoo. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveeksi. Se on yksi sektori. Mutta tärkein on tietysti, että ihminen kohtaa Jeesuksen henkilökohtaisena vapahtajana. Mutta me elämme nyt sellaista aikaa, että mä käyttäisin kalastajan termiä siihen, että jos kalaparvi, jos ei sillä ole syöntiaika, niin vaikka me sillä madolla houkuteltaisiin sen nokkaa, niin se ei syö sitä matoa. Mutta silloin, kun on syöntiaika, niin melkein vetää koukun pelkästään. Nyt me ollaan Suomessa siinä ajassa, että ei ole syöntiaika jostain syystä. Yksilötasolla tapahtuu. Mutta kun herätyksen henki tulee tämän kansan ylle, jos Jumala sen armossaan suo, niin silloin tapahtuu. Ja mä niin kuin perustelen sen jotenkin sillä, että Jumala riisuu meitä. Hän valmistaa uskovia tähän herätykseen. Koska jos ei Jumala meitä riisu, niin kun meidän pitäisi pyhittyä, niin me pöhötymme. Jos ei me käydä sitä Jumalan koulua. Ei Mooseskaan ollut turhaa siellä erämaassa 40 vuotta. Kyllä se valmistautui siihen ja sitten Jumala sanoi, tuo minun kansani pois Egyptin orjuudesta. Me käydään Jumalan koulua, kuka sitä käy mitenkin. Mutta kuitenkin ollaan Jumalan koulussa, tavalla tai toisella. Niin Jumala pitää
pitää todella meistä huolen. Ja joskus Jumala toimii ihmeellisesti. Mä oon aina miettinyt, että miksei se paranna sitten, että pääsisi vähän niin kuin paremmin tekemään tätä hommaa. Me oltiin lähdössä Intiaan 2017 ja Maijalla on flimmeri ja se piti 120 silloin. Ennen sitä reissua ja mä sanoin, että perutaan se reissu. Maija sanoi, että varmaan peruta, että hautaa mut sinne, jos mä kuolen sinne. No siellä tietysti rukoilivat, siellä on tuhansia ihmisiä, mitkä rukoilee. Niin tiedättekö, 2 päivää ennen lähtöä, niin Jumala pudotti sen sykkeen 90. Ja se oli 41 lämmintä. Ja Maijalla ei ollut mitään hätää toimia siellä. Ja kun me tultiin pois sieltä, 2 päivässä se syke nousi taas sinne 116-120. Se oli Jumalan reissu ja Jumalan aika, koska siellä tapahtui, ei siellä tapahtunut, mutta noin jatkossa, niin se oli tosi välttämätön reissu. Että näin Jumala toimii, se pitää meistä huolen. Ja en tosiaan olisi lähtenyt sinne, mutta Maija sanoi, että nyt lähdetään. Se on hyvä aina rohkaisee. Ja tämä oli semmoinen tärkeä asia. Sitten otan vielä yhden paikan tai vähän toista. Täällä Efesolaiskirjeessä sanotaan näin. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Vihollinen on siitä ovella, että se tietää meidän heikot kohdat. Ja moni Jumalan valtakunnan työntekijä on sortunut näihin vihollisen ansoihin. Se on hengellinen ylpeys, huoruus ja raha. Ne 3 elementtiä kaatavat Jumalan valtakunnan työntekijä. Jos se pääsee sillä tavalla tai jotenkin lankeaa niihin. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Siis henkivaltojen taistelu on todellisuutta ja se on kovaa. Se ollaan koettu. Ja varmasti me kaikki ollaan koettu sillä sektorilla tätä taistelua. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyjen ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Nyt on tärkeä pointti se Jumalan sana. Suomessa uskovat lukevat liian vähän sanaa. Ja sen takia tulee paljon sellaista sekaannusta ja tämmöisiä kysymyksiä, mitkä löytyvät Raamatusta. Ja niin kuin siellä salmista 7 sanotaan, että Jumala lähetti sanansa ja paransi heidät. Mä oon joutunut silloin alkutaisteluissa, niin mulla ei ollut kuin rukous ja Raamattu. Mulla ei ole ketään uskovaa ystävää, koska ne vastoinkäymiset oli niin hirmuisia, että ei olisi tullut kuin valmiita vastauksia niin kuin Jobilta. Ja niitä mä en tarvinnut. Niin silloin mulla jäi Raamattu, Jumala opetti. Tiedättekö, en mä ole terapiaa teilaamassa, mutta sillä ollaan pintakerroksessa kiinni. Mutta kun Jeesus tekee vapaaksi, niin me tulemme todella vapaaksi. Ja tämä on sellainen asia, että se vaatii prosessin ja se vaatii sen, että me luemme sanaa ja me rukoilemme ja me odotamme. Koska sieltä se on, Jumalan sana on lääke meidän sielullemme. Pidetään huoli siitä, että Jumalan sana tulee meille yhä rakkaammaksi ja rakkaammaksi, niin että me saamme siitä sen
voiman ja siitä sen hoivan ja huollon, mitä me tarvitsemme. Ja sitten pari lyhyttä Raamatun paikkaa vielä, että pysytään aikataulussa. Jaakob Marinen, intialainen pastori, sanoi, teillä kello, meillä aika. Se aina muisti sanoa sen asian. Mutta otetaan tuosta vielä yksi paikka. Tuosta. Tämä kertoo siitä rukouksen voimasta myös. Ensimmäinen kuningasten kirja, 18. luku, jakeesta 41. Elia sanoi Ahabille, nouse syö ja juo, sillä sateen kohina kuuluu. Niin Ahab nousi syömään, juomaan, mutta Elia nousi Karmelin huipulle, kumartui maahan ja painoi kasvonsa polviensa väliin. Elia painoi kasvonsa polviensa väliin ja kävi rukoilemaan. Ja sade tuli. Nyt me ajatellaan monta kertaa, että no, se oli supermies. Mutta mä otan täältä Raamatun paikan, missä sanotaan näin täällä Jaakobin kirjeen lopussa, että Elia oli ihminen yhtä vajavainen kuin mekin, ja hän rukoili rukoilemalla, ettei sataisi eikä satanut maan päällä 3 vuoteen ja 6 kuukauteen, ja hän rukoili uudestaan. Taivas antoi sateen ja maa kasvoi hedelmänsä. Ajatelkaa, Elias oli yhtä vajavainen kuin mekin. Se siunasi mua kerran, kun mä tein rukouslakon, kun Jumala ei kuullut mua. Mä tein rukouslakon. Mutta sitten tuli tämä Raamatun paikka erään sanajulistajan kautta, yhtä vajavainen kuin mekin. Me ollaan kaikki sen verran vajavaisia, mutta Jumala kuulee meidän rukouksemme ja vastaa niihin. Pidetään huoli siitä, että meidän rukouselämämme on elävää ja meidän sananlukumme on elävää, että me käytämme siihen riittävän ajan. Aamen. Jumalan armoa ja rakkautta teille kaikille. Rukouksessa ollaan tilattu kaunis päivä. Ja se rukous on ollut myös se, että huomenna myöskin on kaunis päivä. Täällä on ihania ylistyslauluja, mutta nyt mä vähän pistän rajoja. Älkää laulako sateet lähetä. Me ollaan saatu aika paljon näitä sateita. Toki me kaipaamme hengensadetta ja meidän sisimpämme janoa jotakin semmoista. Oi kun te ymmärtäisitte tuon valtavan Jumalan rakkauden. Halleluja. Sisäinen ihmisesi saa vahvistua, saat nousta hengessä ahtaalta avaralle. Hallelujaa. Hallelujaa. Ja se ama jesta puje klama josta brujes neva jesende klavoje jesende klavoje. Se mieli paha, sisareni, mikä sinua on tänään kohdannut, Herra sanoo, katso, minä olen asioiden yläpuolella, älä murehdi mistään, minä hoidan sinun asiaasi. Hallelujaa. Viime päivinä mun suurin rukoukseni on ollut jotain semmoista, että kun niin moni uskon sisar ja veli kärsii fyysisistä kivuista ja sairauksista, että Jumalan henki, me annetaan oikein lupaa. Ei arvostella, ei katsella ihmisiä, vaan sanotaan, että pyhä henki, minä annan sinulle luvan toimia.
suomalainen kristikansa janoaa Pyhän Hengen läsnäoloa. Jorma toi tuossa esille, kun Herra laskee pyhyytensä. Silloin kaikki vaikenee ja lihan on vaiettava. Jotakin sellaista olen aistimassa, että Herra laskee tänä iltana pyhyytensä tähän saliin. Ja kaiken lihan on vaiettava. Hän on Herrain Herra, kuningasten kuningas, ja hän ei kunniaansa ihmiselle jaa. Hän on pyhä vanhurskas, ja hän osoittaa valtasuuruutta ja herrautta. Vielä tämä kansakunta tulee olemaan sellaisen herätyksen keskellä, missä se ei koskaan ennen ole ollut. Hallelujaa! Ja Herra tuo pyhyytensä. Ja kun Herra tuo pyhyytensä, niin myöskin Jumalan henki paljastaa ja nostaa asioita esille. Ja monet heräävät unesta ja näkevät sellaisia asioita. Olemmeko olleet sokeita? Te juoksitte hyvin. Mikä esti teitä jatkamasta? Kysyttiin lihan voimaa. Oli ideoita. Tuodaan seurakuntiin sitä ja tätä. Ja ollaan saatettu Pyhä Henki murheelliseksi. Etsikää alati minun kasvojani, sanoo Herra. Siinä se voiman salaisuus, hänen läsnäolonsa. Jotka lihassa kärsivät, lakkaavat synnistä. Voi kun tämä kansa on niin alas painettu ja sen tunto on niin alhaalla. Mutta Jumalan henki riisuu meitä lihan teoista. Ja kun Jumalan kunnia tulee esille, niin mikään liha ei voi kerskata. Ei mikään. Ja me tarvitsemme sitä Kolkatan silmävoidetta tänä aikana, että me näemme, korvat kuulla, kun Jumalan henki puhuu seurakunnalle. On vain piskuinen lauma, joka kuulee, kun Jumalan henki puhuu. Annetaan lihalle lupa hallita, vaikka siellä sana opettaa, että hengellä kuolettakaa lihan teot. Mutta kun me annamme luvan Jumalan hengen toimia, niin me ollaan kuin unta näkeväiset. Me alamme iloitsemaan siitä, kun hän rukoilee Isä, että he yhtä ovat. Heidät tunnetaan keskinäisestä rakkaudesta, he jakavat omasta ja mitä on lahjaksi saanut, lahjaksi antaa. Jumalan henki alkaa vaikuttaa. Tämä maa joutuu vaikeeseen aikaan, ahdinkoon. Olen jossakin puheen yhteydessä tuonut, että sinun olkapäätäsi, uskova veli ja sisko, tarvitaan. Koska kun tulee vaikeat ajat, niin sana myöskin sanoo, että heikko uskoista oivatkaa. Jumalan henki alkaa riisumaan meitä näyttämään, että me emme tarvitse tiettyjä asioita tässä ajassa. Meitä valmistetaan karitsan häihin. Täällä on profetian henki, mutta myöskin uskon henki. Raamattu puhuu uskon armolahjasta. Siitä alueesta en ala puhumaan nyt, mutta hengessä koen, että uskon henki valtaa tätä salia. Me emme katsele, mitä perkele tekee.
vaan me olemme kaiken yläpuolella Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja me iloitsemme siitä, mitä Jumalan henki tekee meissä. Ja alkaa tapahtua se, että niin kuin siellä, jotta teidän ilonne olisi täydellinen. Ja se on siinä mielessä täydellinen, kun me näemme, että mitä Pyhä Henki tekee. Arvioimme lihassa, näemme lihassa ja pieleen menee. Ei Herra käytä tota veljeä, tota sisarta, koska mä tunnen, se on sellainen ja tollainen ja ei siitä mitään tuu. Mutta henki jakaa omasta niin kuin se tahtoo. Kunnia tulee Jumalalle, hän on pyhä vanhurskas ja me alamme ihmettelemään alaspainettuja, lihassa tuomittuja. Koska se joutuu kuolemaan ja henki alkaa elävöittää. Monet on menettänyt kasvonsa, maineensa, törtöilyt, langennut sitä lihan heikkoutta. Mutta tuo Jumalan valtava rakkaus Pyhän Hengen kautta, mikä on vuodatettu sisimpää, Kristuksen rakkaus. Rakkaus vaatii lähtemään liikkeelle, kun saatana on saanut rusikoida minun lihaani niin paljon, minä olen tuottanut häpeää Jumalalle, olen pettymys monelle ystävälle. Tiedätkö mitä, kun sinun maineesi menee, niin Kristuksen kruunu kirkastuu sinun ylläsi. Sinä joudut luopumaan asioista Jeesuksen tähden. Ja siihen tapahtuu se, koska tuo Jumalan rakkaus Pyhässä Hengessä on laitettu, asetettu sinun asumaan. Hän rakasti ensin. Minua siunaa tämä edesmennyt Katrin Kulman, kun hän saarnasi, sanoi, että minulla ei ole mitään, minä en ole mitään. Ja kun hän tulee puhujapöntölle, hän kokee, että hänet täytyy miljoona kertaa kuolla. Sitä olen itse kokenut. Ei ole mitään, vaan tietoisuus Jumalan armosta. Jeesuksen omat sanat, ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja sen takia monessa herätyksessä, mitkä on alkanut, on mennyt pieleen, kun on alettu itse tekemään. Työnnetään Pyhä Henki pois ja mietitään ohjelmia, sirkushuveja, lihan evankeliumia. Mutta Herra antaa semmoisen herätyksen, että Kristuksen morsian lähtee liikkeelle. Se on nähnyt niin paljon pimeyden tekoja, saatanan tekoja, häpeää, pettymystä, irstausta, saastausta, juominkia, mässäilyä, kaikkea. Monet uskovat lankeavat näihin synteihin. He peittelevät niitä, häpeilevät niitä. Mutta minkä valo paljastaa, sen veri puhdistaa. Se on se sanoma tänäkin iltana. Kolkatan verilähde on avoin kaikkea syntiä ja saastaa vastaan. Ja sinä saat tuoda häpeäsi Kristukselle. Tunnustaa, Herra, minun vaelluksestani ei ole tullut mitään. Armahda minua. Kurjaa syntistä. Ja sitten Herra valitsee sen, mikä ei mitään ole. Ei ole tarve paistatella ja näyttää, että tässä jotakin ollaa. Moni on käynyt siellä kuolemanlaakson tiellä. On riisuttu.
Jumalan henki ottaa naamio pois. Ja sitten syntyy Jeremia henkisiä uskovia, jotka lyö nyrkillä rintaa ja sanovat, hyvä Herra, että minua nöyryytit. Siinä tarvitaan Jumalan hengen valtaus tuolla sisäisessä maailmassa, että voi tosissaan nöyrtyä ja sanoa, Herra, minä olen epäonnistunut. Ja kun minä olen epäonnistunut, niin pyhä henki, sinä saat vallan toimia. En enää elä minä, vaan Kristus minussa. Jumalan henki riisuu meitä ajallisista asioista ja näyttää, mitä tekoa me olemme. Näyttää, että sinä et vie mitään täältä mukanasi. Itse asiassa kaiken roskan ja krääsän keskellä, missä elät, sinä vaan näet, se on turhuutta. Kaikki on turhuutta. Ja sitten sinut puetaan ylösnousemusvoimaa hänen täyteyteensä pyhässä hengessä. Ja sinä kuljet hengen alla, hallelujaa, hengen johdatuksessa, niin kuin on kirjoitettu. Hän johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Ja sinä saat näkövoidetta silmiisi, alat näkemään eri tavalla. Helvettiin menee ilman Kristuksen verta. Oi armahda Jeesus minua, että minä voin jollakin tavalla tuoda jotakin sellaista taivaasta, että mulla syntyy empatiaa, myötätuntoa, hätäsieluista. Kun en ole saanut rakkautta, niin Herra haluaa täyttää rakkaudella. Hän täyttää sinun astiasi. Etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin kaikki muukin teille annetaan. Ja huomaat, että sun rukouksessa ei enää ole ostoslistarukouksia, vaan sinä alat rukoilemaan läheistesi ja rakkaittesi puolesta, että Herra, armahda. Nouse, Herra Jumala, tule leposijastasi, sinun voimasi arkki, sinun pappisi, Herra Jumala, olkoot puetut autuuteen. Näin on kirjoitettu toinen aikakirja 6.4.1. Mutta nousee myöskin tämä rukous sisäisessä maailmassa jotenkin koin voimallisesti, kun luin tämän viidennen Mooseksen kirjan, sen ensimmäisen luvun jakeessa 4.1, silloin te vastasitte ja sanoitte minulle, me olemme tehneet syntiä Herraa vastaan. Me menemme ja taistelimme aivan niin kuin Herra, meidän Jumalamme on käskenyt, ja vyöttäydytte kaikki sota-aseisiin ja lähditte kevytmielisesti nousemaan vuoristoon. Ollaan omassa voimassa kevytmielisesti lähdetty, mutta sitten Jumalan henki paljastaa, synnyttää meidän tuntoihimme jotakin, me alamme näkemään ja tuntemaan. Olemme tehneet syntiä taivasta ja Jumalaa vastaan ja lähimmäisiä vastaan. Omat voimat ei enää riitä. Minä uskon ihan tosissaan, minä uskon, että Jumalan kansa janoaa pyhän hengen täyteyttä. Oikein, että pääsee sinne Jumalan uimavesiin kokemaan hengen täyteyttä, uudistumista ennen kaikkea. Saatana on pettänyt sinua kaikinaisilla valheilla. Ja siellä sitten, siellä kapina hengessä, niin kuin siellä on kirjoitettu, vain niskottelijat asuvat kuivassa maassa. Sinä kärsit kuivuudesta.
Ja kun Jumalan henki niin ihanasti haluaa sanoa, että virta on vettä täynnä, sinne Jumalan kansan pitää mennä kuivuudesta pois. Täyttykää hengellä niitä lihanhimmoja täytä. Antaa lupaa pyhälle hengelle. Kun mä rukouksessa valmistaudun näihin kokouksiin, niin minä olen usein kuullut sisäisessä maailmassa, kun pyhä henki sanoo, anna minulle lupaa. Enkä mä ole itsekäs. Se on mun rukoukseni teille kaikille. Että jokaisen teidän sisältä nousee tämä, että minä annan luvan sinulle pyhä henki toimia. Miksi? Hän rakasti ensin se kiintymys, se valtava rakkaus, se valtava täytes Kristuksessa Jeesuksessa, mikä sinuun on kohdistunut. Valtava Jumalan rakkaus, hänen täyteytensä kokonaisvaltaisesti ajattele nyt Kristuksen valtakunta kokonaisvaltaisesti sinun sisäisessä olemuksessa, kun sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä. Ja kun Jumalan kansa herää unesta ja alkaa näkemään, että me olemme syntyneet yhdestä ja samasta hengestä, meillä ei ole lupa arvostella eikä katsoa toisen heikkouksia, ketä Herra käyttää, ketä Herra ei mahdollisesti käytä, ja käyttäisikö se tota. Me etsitään roolimalleja. Kun tuolla on ihanat kasvot ja se on sitä ja tätä ja se on jotenkin kuvauksellisen kaunis ja se osaa esiintyä ja mennä rintarottingilla, niin kyllä se on jotakin. Mutta sitten meidän silmissä joku halpa-arvoinen, niin me katsotaan vähän umpikieno, mitä tuokin kuvittelee olevansa. Unohdetaan se, että on samasta hengestä syntynyt. Häpeää tee parannus. On erilainen luonne, erilaisia persoonia Jumalan lasten keskellä. Ne on rikkauksia Jumalan maailmassa, hengen maailmassa. Me ollaan viheliäisiä, me ollaan lihallisia. Mutta jos me rukoilemme herätystä, niin meidän asenteemme pitää muuttua. Muistaa se, että tuuli puhaltaa, missä se tahtoo. Annetaan Jumalan hengen toimia. Ja sitten Kristuksen omat nousee ylösnousemus voimassa ja he iloitsevat, kun ihmisiä tulee uskoon. Tulee itkuherätys, tulee tuntoihin pistos. Jumalan lasten on aika tehdä parannusta. Kylmyydestä, kovuudesta, rakkaudettomuudesta ja pyytää Herra. Täällä ollaan niin rikkinäisiä. Kiitos, että sinä vuodatat henkeäsi. Annat rakkautta meille. Se voi olla kasvatuksesta kiinni, että isä ja äiti ei ole huomioinut ja se tarttuu meihin ja me ollaan kasvatettu sitten lapsiamme yhtä kierron, kun ollaan itse kasvatettu. Ei ole kysymys, että tässä nyt syyllistetään mitään, vaan se ajanhenki vaan on vaatinut niin. Ollut vaikeaa ja raskasta tietä kulkea. Mutta se, että Jumalan hengen mahdollisuus unohdetaan helposti. Herätys tulee. Se ei koskaan tule olemaan sellainen herätys, mikä on aikaisemmin ollut. Ja minä perustelen sen myöskin Jumalan sanalla. Meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vasta, vaan pimeyden henkiolentoja taivan avaruuksissa. Jokaisessa kaupungissa, jokaisessa valtiossa on omat pimeyden ruhtinaansa, pahuuden voimat, demonaaliset henkivallat, ne lisääntyy.
ne vahvistuu, pimeyden joukkoja vahvistetaan. Mutta minä uskon vahvasti siihen, että Jumalan voima lisääntyy Jumalan lasten keskuudessa ja tulemme näkemään suuria tekoja. Me emme katsele sitä, mitä saatana tekee, vaan me katselemme, mitä Jeesus tekee. Hän riisui aseet hallitukselta valloilta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Kristus sen teki. Me alamme iloitsemaan siitä, että Jumalan henki saa liikkumatilaa meissä. Jumalan henki muuttaa meitä, meidän toimintatapoja, meidän ajatusmaailmaamme. Voi että, kun täällä on rikkinäisiä ihmisiä. Jumalan henki näyttää mulle koko ajan astioita, jotka on niin halki. Tähän koko ajan noita sirpaleita. Herra luo uutta. Hän on ihmeellinen ja armollinen. Hän elvyyttää sinut ihan uuteen voimaan. Ja saat nousta hengessä ja vahvistua Pyhän Hengen voimassa. Ja alkaa tapahtumaan, että ne ylistyslaulut, kiitoslaulut nousee sieltä savenseoksesta. Alkaa julistaa Jeesuksen herrautta. Sinä alat nousemaan yövuolteeltasi. Alat palvomaan ja ylistämään Herraa. Alkaa tapahtumaan jotakin semmoista ihmeellistä. Mutta kun Herra valmistaa sinua elonleikkuuseen, laupeuden leikkuuseen, on kirjoitettu Hosean kirjaan 10. luku jae 12. Kylvätkää itsellenne vanhurskauden kylvö, niin saatte leikata laupeuden leikkuun. Raivatkaa itsellenne uudispelto silloin, kun on aika etsiä Herraa, kunnes hän tulee ja antaa sataa teille vanhurskautta. Tämä on tosiasia, kun tämä jatkuu näin. Te olette kyntäneet jumalattomuutta ja leikanneet vääryyttä ja syöneet valheeni hedelmää. Sitä me ollaan tehty. Mutta tuo Jumalan pojan veri riittää ja Herra kutsuu meitä parannuksen paikalle. Ja minua siunaa nyt tämä ajatus, että kylvätkää itselle vanhurskauden kylvö. Minulle annettiin näky. Mä olen miettinyt sen näyn niin kuin semmoista syvällistä tarkoitusta. Herra näytti minulle ilmestyksessä, siitä on vuosia, minä olen siitä puhunut, kun käsi tarttui suomineitoa ja alkoi ravistelemaan, siltä alkoi putoa niitä mitalleita. Ennen kuin me edes oltiin Natossa, niin siinä oli myöskin Nato-mitalli ja sekin putosi. Herra alkoi ravistelemaan. Viime aikoina mun sydämelläni on vaan laskeutunut tämä Viktor Klimenkon pojan näky. Mä olen miettinyt sitä, että käykö tässä niin, että Venäjä hyökkää Norjaan. Ja nyt kun Suomi on Natossa, Ruotsi menee Natoon. Tämä pikkupojan näyn mukaan. Ja kun Suomi on Natossa, siitäkin Herra näytti mulle ilmestyksen, että Suomi liittyy Natoon ja mä sain kyllä kuulla kunniani. Puheeni olisi pitänyt olla paljon teologisempaa ja jättää tämmöiset hömpötykset pois. Mutta se toteutui kirjaimellisesti. Me ollaan Natossa. Mutta tämä asenne, kun Herra puhuu, alun perin sitä kirjaa ei haluttu julkaista.
Kummerus julkaisi sen kirjan. Kristilliset eivät, kun näet, että ei tuommoista voi. Sinä olet taiteilija, laulaja, pysy sinä siinä omassa pestissä. Tänä päivänä on vähän sama juttu. Tuossa kahvipöydässä keskusteltiin tekniikka ja kaikki tämmöinen niin kuin etenee ja näin. Ja vaarana on se, että uskotaan enempi niihin kuin Jumalan sanaa. Me tarvitsemme syvällistä kosketusta, vanhurskasvun elävä uskosta. Mutta kun minulle näytettiin tästä, mitä minä kylvätkään itselle vanhurskauden kylvö, niin minulle näytettiin, kun ylhäältä heitettiin sirppi Suomen maahan. Ja samassa tuli teksti suku ja perhekunnan. Meillä on niin jääräpäisiä omaisia, läheisiä, sukulaisia, naapureita, vaikka kuinka sinä juttelisit taivas asioita sille, niin se on sama kuin kiviseinälle puhuisit, ei oteta vastaan. Onko tosiaan niin, että Jumala sallii sellaisen ahdistuksen ja vaikean ajan tähän maahan? Ja sen kautta sitten alkaa nämä ihmiset kyselemään sitä Kristusta, mikä meillä on. Ja meillä on tarjota ristinaulittu Jeesus, se vapahtaja, minkä me olemme omassa elämässä saaneet kohdata. Mutta alkaa tämä laupeuden leikkuu. Ja minä uskon, että herätys, kun tulee maahan meni, se tulee myöskin meidän perheen sukukuntiin. Se voi olla, että se vaatii jotakin semmoista, että me joudumme myöskin ahtaalle. Tämä kansa on niin syntinen. Minulla on saastaiset huulet ja tällä kansalla on saastaiset huulet. Minä en ole mitään. Profeettojen tavalla, profeettojen henget, ne mitä siellä sanassa on ollut, me samaistumme niihin, me tunnemme avuttomuutta, kykenemättömyyttä. Eikö hyvin tuttua? Ei minusta ole. Se on vaan näin, että me joudumme tämmöisiin tilanteisiin. Ettekö tiedä? Ettekö sano vielä, on 4 kuukautta, niin elonkorjuu joutuu. Katso, minä sanon teille, nostakaa silmänne, katselkaa vainioita, kuinka ne ovat valjenneet leikattavaksi. Ja nyt saa leikkaa ja palkan ja kokoaa hedelmää iankaikkiseen elämään, että kylväjä ja leikkaaja saisivat yhdessä iloita. Iloita. Mitä Jumalan henki synnyttää meissä? Kylvöä leikata. Ei tule kateutta. Meillä on hengen yhteys. Meille lisääntyy ymmärrys, että me emme voi omassa itsessään tehdä mitään. Tarvitaan Jumalan hengen läsnäoloa. Meille syntyy rukouksen halu etsiä enempi Herraa, tehdä kaikista laiminlyönnistä parannusta ja tunnustaa tosiasiat Jumalalle, että ollaan menty metsikköön ja pahasti. Kurjen sorron tähden, köyhien huokausten tähden, minä nyt nousen, sanoo Herra, ja tuon pelastuksen sille, joka sitä huoten ikävöitsee. Syntyy valtava niin kuin kaipaus, niin kuin tuossa puheen alussa toin. Meidän henkeemme nousee valtava kaipaus. Me emme ole tyytyväisiä. Me tarvitsemme hengen täyteyttä. Me tarvitaan tuore kosketus taivaasta. Että Jumalan henki saa
tehdä työtä meissä. Me ollaan oltu tottelemattomuuden lapsia. Me ollaan jouduttu kulkemaan raskasta tietä. Tuntuu, että aina ylämäki. Mutta Jumalan henki opettaa meitä ja neuvoo meitä, opastaa meitä. Hän on ihmeellinen neuvonantaja. Me vaan tunnustamme tosiasiat Jumalalle. Emme lähde selittelemään. Synti syntinä Jumalan kasvojen edessä. Herra, minä ja minun kansani olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Rukoillaan tässä vielä. Eräs pariskunta Porista, Matti ja Arja, ovat kovissa kivuissa ja ovat palvelleet Herraa. Lupasin muistaa heitä rukouksissa. Se rouva on hyvin semmoinen profettaalinen. Ei hän olisi jaksanut millään rukoilla mun puolesta. Hengitys ei kulje. Syntyi valtava murhe, että Herra armahda ja Matti ei pysty kävelemään. Ja varmaan tiedä, voidaan nostaa kädellä käsi ylös Jumalan puoleen rukousaiheita ja rukoilla, että Herran henki saa vaikuttaa. Herra, sä näet nämä kädet, jotka nostettiin sinun puoleesi. Isä, minä kiitän siitä, että Pyhä Henki kirkastaa Jeesuksen Kristuksen. Kiitos Jeesus, kiitos, kiitos, kiitos Pyhä Henki. Kiitos, kiitos Herra, hallelujaa. Myöskin siellä netin ääressä, ketä katsovat Herrani, kosketa, anna oikein täyttyä sun hengelläs. Kiitos Jeesus. Saamme sanoa sisimmässä, että minä haluan uudistua, tehdä uuden liiton Herran kanssa. Se on se parempi. Ei mitään selitellä, vaan sanoa, että minä olen syntinen, hurja, köyhä ja alaston ja häpeissäni. Mutta Herra, sinä puetat puhtaisiin vaatteisiin ja puhtaaseen käärilakkiin tänäkin iltana, iltapäivänä. Hallelujaa. Halleluja, se pariskunnan sinä näet. Terveys on lasten leipää. Herra, kosketta tällä hetkellä. Paranna, Herra. Vahvista, Herra. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Pyhä Henki, mitä teet nyt. Täällä on parantava voima. Halleluja. Herra, sinä olet armollinen. Meitä kohtaan. Hallelujaa. Kiitos Jeesus. Täällä on niin paljon jalkasairaita. Oma rakkaani sairastelee ja Jorman rakas Maija siellä sairastelee. On monta jalkavaivasta. Mutta näen kyllä hengessäni nyt, että parantava voima koskettaa jonkun jalkoja. Hallelujaa. Isä, kiitos, että Jeesuksen nimi tulee kirkastetuksi. Kunnia kuuluu Jumalalle. Kiitos, Jeesus. Landika majesende klevede pyyden fore santere klemma ja sunte gravore sende. Akele sandolika poore sandika poore. Oi rakkaani, tuo esirukouksen henki. Nuo valjaat puetaan monien ylle tänään. Afade sandikrafore, sandikapore, saide, lafore, lafore. Minä tulen herättelemään monia teitä, klafore, saide, kapore, saide. Te saatte kääntyä minun puoleeni ja tuoda rakkaani minun kasvojen eteen. Aklema, saide, klyyden. Alkaa tapahtumaan ihmeellisiä asioita. Apade sandikrafore, apade, rukouksella valtava merkitys sinun elämässäsi. Amba lekele sendikrapode saide. Älkää pelätkö, rakkaani sanoo Herra. Älkää pelätkö, on asioita, mitä tässä maassa täytyy tapahtua.
tapahtua. Katsokaa, minä olen pyhä, vanhurskas Jumala, enkä salli itseni pilkattavan. Minä tulen puuttumaan tämän maan asioihin, akroodes sandikapoodessa, ja tulen ravistelemaan tätä maata. Mutta minun rakkaani, te olette turvassa. Te olette minun siipeni suojassa. Älkää pelätkö, olkaa turvallisella mielellä. Minä huolehdin ja pidän huolta teistä, sanoo Herra. Kiitos Herra, että jäät siunaamaan tämän loppuillon kaikki tapahtumat nimessäsi. Aamen.